Lähdetään täältä häntä päästä. Okei, täällä meidän tähtiviulisti Jan Söderblom. Miltä nyt tuntuu kaiken tämän jälkeen? Ei tullut omaa maalia. Tämä oli erittäin hauska kokemus. Anteeksi, mulla otan kännykän pois taskuun. Olispa näitä enemmän. Anne, miltä tuntui soittaa tuolla hytisellä? Tosi hieno, hauskaa. Joo, oli tosi kiva soittaa siellä. Sitten oli kiva, kun ihmiset jäi silleen ja katsoi ja otti jotain kamerakuvia. Ihan hyvin mun mielestä meni ainakin mulla. No, mä olin ihan tyytyväinen siihen, että mun olkatuki ei tippunut, kun se tippuu yleensä. Niin. Nyt muuten se meni ihan okei. Onko erilaista soittaa tuossa ihan ulkotamineessa? No on se ihan. Onko se hyvä? Ei ole ainakaan, ei ollut kylmä. Mitäs biisiä te tämän jälkeen harjoittelette? Harjoitellaan Brahmsin Requiemia Cantoris Minoris kuoron kanssa. Onko se kans täällä ulkotiloissa sit se esitys? Se on Helsingin tuomiokirkossa. Mikä maku? Kinuski. Onko se paras? On se parhaimmistoa.